Jees. Se on nytten Vildu täällä tällä toisella kanavallaan. Eli Braviorytsillä. Ja nyt me aloitetaan kanavan tarina testillä. Ja nyt on kyseessä, jos mä menisin kaataa sitä tuonne näpykselle, elikkä joku Little Rainbow Cola Light. Ja okei, maisteta. On tän ihan hyvä, mutta tämmöisiä on mä tätä joskus ennenkin juonut, mutta no siis on ihan hyvä, mutta kyllä mä otan Pepsi Maxia tai siis kun tää on Little Freeway Cola, niin mä otan Coca-Cola Lightia ja Zeroa juon kuin tätä Freewaytä, mutta on tääkin ihan hyvä. Jees. Elikkä joo, muistakaa subata tälle kanavalle ja kommenttia ja tällaista. Jees, moro.